mulla verta ihmisiä. Haluais samalla katsoa niitä suoraan niiden silmiin. Isä ampui mua vatsaan, kun olin 10. Selkeä asunnot on poika prostituoitu. Narkkari, syöpäsairas, ihan vittu lahjakamasta naiva. Se on töötit, töötit, se on vedot, vedot. Tunnet olevas elossa, kun oot pelosta eros. En pelkä kummituksi, koska olen kummitus. Jolle kutkutta viita on heroini, grammapuolitus. Ihan vittu mautonta, heilot olla vauhkona. Kilpenä aineet ja elämisen taitona. Selviytymisvaistonsa, kaikki ne löytyy railosta. Menneisyyden painosta, hylätystä vauvoista, kamalista kaunoista. Nyt kaunopuheet siksee, tänne lätisemään tultu. Kuppi kiertää ja kohta heiluu se huppu. Mörkö iski sisään, läkytään kun merta ranta. Yks on vähän sininen ja yks on vähän rampa. Mitä vaan muuta kun ei selvää päivää. Keinot on monet ja taipeissa lovet. Totaalinen rappio on nyt tullut käymään. Ja kannattaa pysy poissa, jos paremmaksi niin koet. Risa. Liga. Törky. Roska. Roska. Oksava paskaa niinku nää mun sehtiit. Mutta jostain syystä silti niitä vedit. Tää ei oo oikea paikka jos toivoa etit. Pulas kun persee sen tungetut fretit. Väsynyt touhua niinku nää mun läpäät. Ja mieti ennen kuin omaisuutta mun kämpilleni jättää. Mielenterveys, no se on läpimättä. Mitä ihmissuhteesi tulee, niin tää nyt on vaan tätä. Kauppatavaraa, tunteetonta paskaa. Vähän käytetty, no mitä maksaa. Ei täällä kukaan saa pitää omaa lasta. Jos stekkeritti jo puukottaa vatsaa. On niin jännää, vähän hasklaa. Kivassa porukassa tehdään vähän kassaa. Sitten kun kutetaan, niin sitten vähän matsaa. Hommat menee vituksi ja tuomiot kasvaa. Kauniista kun aikuis lapset ottaa hommat hallattu. Oletpa järkevä, kun sieluhuuto parkuu. Äläkä tuu silmiin, se voi vaikka ampua. Tai perseen se panna, turha juosta karkuu. Rento jätkä vaan välillä vähän kiree. Tarina opetus, älä tohussa silipee. Miten se nyt ottaa? Kannattaa miettiä tunkeeko lusikkaa joka soppaa. Ja vaikka olisikin vähän valistava ote, niin en todellakaan ole mikään Kari Korhonen. Tehdään aivojen avaus on surullinen tapaus. Vaatimaton lataus on puolitiessa vapaus. Miten se nyt ottaa? Miten se nyt ottaa? Ei kannata tunkee silmässä joka roskaan. Ei täällä ole onnellisia ihmisiä.